Esko tässä, paikkana Calderola, Italian Marken maakunnassa. Gran Fondo dei Sibillinin startti on niin sanottu ranskalainen startti. Eli liukumaa on tarjolla kello 7-9. Ja mä itse olin viivalla 8, jolloin oli tämä päällä. Kuvittelin, että liikkeelle lähdetään saattoajossa ja ajattelin tapani mukaan vähitellen hakeutua lähemmäksi kohti kärkeä. Ja sitten kuitenkin tässä kun näkymä eteenpäin aukeaa, kyllä voi yksinkertaisempikin huomata, että ei enää ollakaan yksi yhtenäinen joukko. Ja ajoin sen välin kiinni ja huomasin, että kärki menee jossain edempänä ja kovempaa. Eli ne oli lähtenyt kyllä heti paukusta. No, kiinni sain ja ihan hyvän kokoinen pääjoukko. Osa tästä porukasta ajaa keskipitkän eli 120 lenkin ja osa pitkän eli 150. Osa on mukana pyöräilyturistina, osa ajamassa kilpailupalkinnoista. Tässä on belgialainen Philip, jonka kanssa tuli jutusteltua enemmänkin. Hän ajoi täyspitkää matkaa, johon kuului 12 kilometrin yhtämittainen keskimäärin 9% nousu. Eli aika tarkkaan 1000 nousumetriä. Siis kaiken muun lisäksi. Mäkin olin ilmoittautunut siihen pitkään, mutta vaihdoin viime tingassa keskipitkään matkaan, koska tuommoinen ylikategorian vuoren kiipeäminen noin 35 asteen lämmössä tarkoittaa, että kyllä paistusin oman kroppani auringon tuplauunissa. Filipillä on bed and breakfast paikka Maseratassa. No, Gran Fondo dei Sibillinin tapahtumasivulla puhutaan puolen kilometrin pätkästä 24% seinää. Niinpä mä vaihdoin pyörään kevyimmät välitykset, mitä minulla on koskaan ollut, eli 34-50 kompaktikammet edessä ja 12-30 pakka takana. Kuten tavallista, kuvaa ei vastaa paikan päällä koettua jyrkkyä, mutta muutoksen kuskien ajamisessa just nyt tässä kohdassa huomaa kyllä. No, tää on sinänsä jyrkkä töyräs, mutta ei tässä nyt yli 20% käyty, kun ehkä ihan minimaalisesti, hetkellisesti. Että sanotaan, että jos niin kun joku on tätä tulossa ajamaan, niin ei tarvitse pelätä sitä puolen kilometrin 24%, keskiväärin 16% pari 300 metriä. Joo, tietysti näitä ylämäkiä seuraa reippaat alamäet. Tässäkin taisi sitten tulla 72 kilsaa tunnissa huippunopeus. Ja välitysten näkökulmasta, niin ylämäkiin toi lyhin välitys 34.30, se oli hyvä. Mutta jossain paikoissa tää pisin, eli 50.12, niin se oli näissä vähän niukka, jos mentiin yli 6.5, piti polkea. Harmi vaan, että Garmin etsin uusi päivitys on susi. Kun mun Garmin nukahti hetkeksi ennen lähtöä ja herätin sen, niin se kadotti kaikki sensoriyhteydet. Eli syketehot ja kadenssi, ne jäi kaikki hämärän peittoon. Shame on you, Garmin. Näitä rikkinäisiä softapaketteja on kyllä vuosien varrella riittänyt. Ja tästäkin ongelmasta on oltu Garmin Supportin kanssa kirjeenvaihdossa nyt viimeisen kuukauden aikana aika monta kertaa. Koska ajo tuntui sujuvan tosi hyvin ja taivaalla oli viilentävää pilviharsoa, tuumasin, että luikahdan sittenkin sille pitkälle lenkille, jonka vuoret tuossa muuten näkyy äsken horisontissa. No niin, nyt alkaa toi aurinko pikkuhiljaa korventaa, kun taivas taas selkenee. Mutta vaikka ei ole mittaria, niin mä tunnen kyllä, että sykkeet on pysynyt hyvin kurissa ja voimat jaloissa. Ja kaikki on hyvin vielä ihan pienen hetken. Sitten oikeastaan tämän mäelle kiipeämisen ja tasanteen jälkeen tulee semipitkä alamäki, jossa puhkee takakumi. Uusi, just tätä reissua varten ostettu Victoria Open Corsa Next. Ja tervet vaan kaikki muut. Tässä sisärengasta vaihtaessani ei löydy mitään selkeitä syytä puhkeamiselle. Eli omat porukat meni ja samalla haluta ajaa sitä pitkää rundia, varsinkaan nyt kun aurinko taas pahtaa täysillä. Mutta onneksi ton mäen jälkeen on Pojon kylässä ensimmäinen huoltopiste. Pysähdyin ottamaan lisää vettä ja sopivasti olikin just yksi porukka lähdössä siitä. Eli ei muuta kuin heidän peräänsä ajamaan tää jengi kiinni.
mutta se takaa jo jäi lyhyeksi nimittäin. En päässyt kuin ehkä kilometrin verran tähän alamäen mutkaisen kohtaan. Tuossa mistä toi valkopaitainen tuli näkyviin, pamahti takarengas. Todellakin pamahti ja lujaa. Se uusi, se johon just vaihdoin sisäkumin. Kun rengas tyhjenee näin silmänräpäyksen, niin on tosi vaikea jarruttaa ja ohjata alamäessä. Onneksi sökönä oli takarengas eikä etu, joten saattoi hiukan ohjata. Onneksi kuski selvisi naarmuitta. No, tämä Poggion huoltopiste oli lähellä. Italiaksi oli osattava selittää, ei tällä maaseudulla Englannilla pärjää. Ja siinähän sitten odoteltiin pitkän reitin hännässä kulkevaa raatoautoa, jonka kyydissä pääsin takaisin lähtöpaikalle Calderolaan. No, tämmöisistä renkaan Big Bang-teorioista monia selityksiä. Vaikka tässä nyt ei ollut erityisen pitkiä laskuja ja jarrutuksia, niin oli hyvin kuuma. Ja kyllä, niissä paikoissa, joissa rengas meni kahteenkin kertaan, niin jarruttelin, että saattaa olla, että kuituvanne on paikallisesti ylikuumentunut. Ei ole parinkymmenen vuoteen tällaisia kokemuksia tullut, mutta nyt kävi. Mut muilta osin, tosi hieno Gran Fondo. Paljon oli paikallisia seuroja, isoilla porukoilla nauttimassa pyöräilystä, ja jos tuun jonain vuoden uudestaan, niin kyllä mä starttaan liikkeelle sitten jo aamulla 7. Moikka, arrivederci.